homma teille lehmä. Halmella mukaan pois. Hyvä, mene, mene! Hyvä Edu! Hyvä Lauri! Pyydä noin, noin pyyä! Ääntä vaan rohkeen, kun sä Lauri tekee.
Kova vaihto, Viro pakkari. Mennään äkkiä siihen vielä. Miro, sun on. Miro. Mä Lauri. Daniel, vihellä vaan ja käy Sanno. No niin, Edu Kärppänen. Miro, Miro. No, se kävi vähän tänne. Kyllä, otetaan posin kautta. Autosta on kumittunut. Siihen vaan nyt se perään. Loistavaa. Emme ylemmäs. Hyvä Anton. Lauri, tarvitsee jonkun puolustajan siihen. Käske joku puolustaja siihen, että tarvitsee. Kyllä vaan, Lauri, lähemmäs siellä. Elias vaihto!
Nyt ei tuu. Kaikki puut kaatuisiin. Hyvä Nikolai, lisää vaan. Hyvä Lauri, hyvä puhui. Jäitä pökkuun. Lili, kun mie vaan! Ante perää sinne! Edu on unohtunut koko ajan. Edu! Katsopa tänne päin! Se on keskimmäinen puolustaja! Muista puolustaa siinä keskellä! Siinä just! Ei voi jättää jätkät kesken, hei! Loppuun asti pelataan! Ylöspäin pojat! Mitä sinä? Loistava torjunta.